Morjesta. Tänään esittelyssä Rugerin AR556-23 REM kivääri. Erinomaisesti praktikaali ja SRA-ammuntaan soviltuva puoliautomaattikivääri. Aseen ominaisuuksista sen verran, että perästä löytyy teleskooppiperä usealla säädöllä. Sitten täältä löytyy kaatuva takatähtäin, joka saa helposti napista painamalla takas ylös. Kaatuvan takatähtäimen ja sen edessä olevan pikatiinikiskon ansiosta voi käyttää myös esimerkiksi kiikaritähtäintä. Etutähtäin on kiinteä A2-tyyppinen tähtäin. Piipussa on 1.5×28 kierre, johon saa esimerkiksi äänenvaimentimen ja mukana tulee liekinsammutin. Asessa on 556 NATO patronapesä, joka mahdollistaa 556 NATOn lisäksi myös 2.3 Remington patronan käytön. Mukana tulee 1.30 patronan lipas. Pistolikahva on ergonominen, joka helpottaa liipasimelle pääsyn ja takaa tarkemman laukaisun. Tämäkin Rugerin ja monta muuta voit ostaa osoitteesta ase-jaere.fi.